äitin rakkaus pienee. Varmaan ei ole mitään suurempaa rakkauden muotoa kuin äitin rakkaus lapsiansa kohtaan. Ainakin silloin, jos elämä ei ole liian piukkaa, jos lapsia ei ole liian paljon, jos myös mies rakastaa lapsiansa ja vaimoonsa. Aika monta muuttujaa täytyy osua kohdalleen ennen kuin äitin rakkaus pääsee oikein loistosansa kukkiin. Äitin rakkaus kestää kyllä paljon silloin, kun perusasiat on kunnossa. Ja kestää se kyllä silloinkin, jos perusta on vähän haperompikin. Lapsen ruokkimisen aikana sitä pientä kattoo kunnolla. Siihen oppii kiintyyn silloin. Siitä alkaa nauttia. Jokaisesta pienestäkin värähryksestä. Mitättömistä eristysaskeleista iloitteen niin, että meinaa kuolla. Ja kun lapsi vähän vanhempana kiehnää siinä ja roikkuu hammeen helmoissa, sen antaa tehdä sitä. Antaa lattian olla täynnä leikkikaluja, kattilan kansia ja vispilöitä. Antaa lapsen tahria ikkunaklasitkin issää varrotesa. Lapsi vaan vie niin sydämen.